Tule takaisin. Teit ihan oikein. Se vaan oli... Kävelytä ohjaaja viivan päällä. Joo. Kävele ton punaisen viivan. No se on metässä tuo punainen viiva teillä. Miksi te olette sinne sen merkannut? Kävele ton punaisen viivan päältä. Joo. Kyllä. Mene puoleen väliin sitä räminälaitetta katseräminässä. Mene sen räminälaitteen eteen niin, että polvet koskettaa laitetta katselaitteessa. Kyykistys siihen laitteen eteen, voit houkutella koiraa, mutta katselaitteessa. Kehu koiraa, kehu kovasti, hyvä. Kehut sitä ja tulet sitten tänne. Sitten pitkä talutin ja siitä paalulta lähet kävele punaista viivaa, kierrät tuolla tuon toisen punaisen paalun ja tuu takaisin. Pitkä talutin käsi alhaalla. Hyvä, ja sitten sama toisen kerran. Kyllä. Joo. Mä niin vaan niin nousee. Joo. Hyvä. Sitten pyörähdetään täällä, niin toi yleisö menee tuonne aavehaittomalle.